Tervetuloa seuraamaan. Puhutaan tänään siitä, että onko parempi aamupala munakas vai puuro tai leipä. Tästä on nimittäin paljon keskusteltu esimerkiksi vaikka TikTokissa Eetu Alleniuksen video herätti paljon keskustelua ja kommentteja noista tutkimuksista, mitä oli. Ja totta kai siellä porukka oli huolissaan tuosta hänen tyydyttyneen rasvan saannista ja kolesterolista. Mutta kun katsotaan sitten vaikka eurooppalaisia laajoja ravitsemustutkimuksia, aika pitkä seurantakin näitä uusimpia, niin yllätys, yllätys. Siellä esimerkiksi kananmunien ja juuston käyttö liittyy parempaan terveyteen. Eli se ei haitannutkaan mitään, että siellä oli sitä tyydyttynyttä eläinrasvaa ja kolesterolia paljon siinä ruokavaliossa. Ainakaan juusto- ja kananmunien muodossa. Eli tässä tutkittiin kyselylomakkeella epidemiologinen tutkimus. Tämä, että ei tämä tietenkään parhaasta päästä, mutta se on paras uusista, mitä on saatavilla. Kyllä tästä joskus aikaisemmilta vuosilta on myös vertailuryhmillä tehtyä. Niin se ei ole onnistuttu osoittamaan näihin eroa. Eroa on tullut tietenkin esimerkiksi kolesteroliarvoon vaikutuksen suhteen. Että kyllä se kolesteroliarvo on kyllä vaikuttaa, mutta siis vaikutus terveyteen meitä ehkä enemmän kiinnostaa kuin vaikutus johonkin arvoon. Ja sitten saatetaan usein kommenteissa viitata esimerkiksi tuohon ruotsalaiseen laajaan meta-analyysitutkimukseen, jonka mukaan yli 60-vuotiailla oli sitä parempi, mitä korkeampi LDL-kolesteroli. Elivät pitempään. Eli tämä korrelaatio menikin aivan päinvastoin, mitä alun perin oltiin ajateltu, että se voisi olla. Minä laitan nuo kolesteroli ja tyydyttyneen rasva yhteen, koska ne tulee samoista lähteistä. Ja kommenteissa saattaa muistuttaa, että niin, runsaasti kolesterolia sisältävällä ravinnolla on saatu esimerkiksi parempaa lihaskasvua. Joo, tässä tutkittiin nuoria miehiä, joissa oli vertailuryhmät. Toisella oli ruokavaliossa runsaasti kolesterolia ja toisella vähemmän. Ja sitten mitattiin lihassynteesiä reenin jälkeen biopsioilla. Ja kävi niin, että sillä runsaasti kolesterolia ryhmällä lihakset lähti kasvamaan paremmin. Ja sitten siellä saatetaan mainita myös tästä, joka yleisesti löytyy aika monesta lähteestä. Ja no tekevät itsekin tutkimusta tuo porukka, jonka sivu tuossa on. Eli joissakin korkea veren kolesteroliarvo on itse asiassa liitty parempaan kuntoon ja hyvään lihaskuntoon. Ja ehkä ainakin osalla tämä asia menee noin päin. Siitä tuo tietynlaisen genetiikan omaavilla ihmisillä saattaa asia olla noin päin. Ja tunnen kyllä itsekin ihmisiä, jotka hyvin sopivat tuohon genotyyppiin. Eli ovat hyväkuntoisia, hoikkia, lihaksikkaita ja heillä on kolesteroli hyvin korkea. Kaikki muut näyttää olevan kunnossa. Kaikki muut asiat. Eikä heille näytä kehittyä siitä mitään ongelmia. Niin, ja sitten tietenkin saatetaan muistuttaa tästä, että nämä rasvatutkimukset voi olla väärennettyjä. No ehkä tunnetuin tämä tapaus, jossa Harvardin tutkijalla sokeriteollisuus maksoi luokkaa 50 000 per lärvi siitä, että sanovat, että tyydyttynyt rasva, eläinrasva on vaarallista ja sanovat, että sokeri on hyvää. Mutta kyllä minä sanoisin, että tässä on suuri osa ollut ihan aidosti mukana ja kyllä tässä vastapuolellakin on hyvää tiedettä kolesterolin vaaroista esimerkiksi. Esimerkiksi tämä tutkimus kertoo, että jo lapsuusiässä todetut korkeat kolesterolit tai kouluiässä taidettiin nuo ottaa,
niin ennustaa sitä, että tulee herkemmin sepelvaltimotauti. Riskikerroin 2,17. Yli 60-vuotiaita koskevaa tutkimusta oli aiheestakin kritisoitu. Nimittäin esimerkiksi, vaikka levinnyt syöpä, se laskee kolesterolitasoa. Ja sitten jos ajatellaan, että kolesteroli ja verisuonitaudin riskitekijänä, niin sinne vuosittain sen riskiin se vaikutus on aika vähäinen, luokkaa 0,2 prosenttiyksikköä. Ja sitten jos tässä analyysissä on muutamakin nopeasti kuoleva levinnyttä syöpää sairastava mukana, niin voi helposti ymmärtää, että se kyllä sotkee tuo asetelman kokonaan. Näyttää, että se matala kolesteroli on hyvinkin vaarallista. Tämä menee vielä monimutkaisemmaksi, jos huomioidaan, että esimerkiksi monet lähteet liittävät liian matalan kolesterolin siihen, että aivoille tulee ongelmia. Lisääntyneeseen Alzheimerin tauti, dementia, riski. Vaikka neurotutkija teille Redeseen, tästä ehkä kuuluisin esimerkki. Aivot siis tarvitsevat näitä rasvoja. Aivot koostuu suurimmaksi osaksi rasvasta ja toivottavasti ei kasvisrasvasta, vaan se on eläinrasva. Meidän rasvakudoksen pitoisuus oli itse asiassa muuttunut. Sitä käsitteli edellisessä videossa, että rasvakudokseen on alkanut tulemaan paljon niitä omega-6 rasvoja, mutta aivot tarvitsevat edelleen noita eläinrasvoja käytännössä, tai ne koostuu rakenteeltaan ovat sellaisia. Ja sitten toinen juttu on, että immunologiaan esimerkiksi kolesterolilla on vaikutusta. Sanotaan, että se on immunologian kannalta hyvin tärkeää taistelussa esimerkiksi sitä syöpää vastaan. Mutta joka tapauksessa näistä yhteyksistä voi helposti päätellä, että tuollaisista korrelaatiotutkimuksista on kyllä ihan mahdoton sanoa, että mikä siinä aiheuttaa minkäkin. Että onko se kolesteroli sen takia matala, koska on muita sairauksia, jotka sitä laskevat ynnä muuta asioita. Ja mitkä tässä on, ja miten päin sitten menee syy-seuraussuhteet. Esimerkiksi tuon Alzheimerin taudin dementian suhteen, niin mielipiteet on täysin päinvastaiset. Googletaan vaikka. Löydät enemmän lähteitä sen puolesta, että kolesterolin laskeminen suojaisi Alzheimerin taudilta. No tässä minun mielestä kannattaa jo katsoa käytäntöä. Nimittäin statiinikolesterolilääkkeet ovat meidän yleisin reseptilääke. Käytetään erittäin laajasti ja laskevat kyllä kolesteroliarvoa tehokkaasti. Pitää katsoa käytännössä, onko sitten Alzheimerin taudin ilmaantuvuus vähentynyt näiden runsaalla käytöllä. Ja muutenkin, onko ihmiset muuttuneet sillä terveemmiksi? Se pitäisi olla kyllä jo näkyvissä, koska se on eniten määrätty reseptilääke. Niin, valitettavasti tuolle statiinille niin kuin keskiarvona ei ole kovin paljon saatu tehoa, enkä viittaa mihinkään yksittäiseen tutkimukseen, vaan esimerkiksi tähän tunnettuun yli 65 000 potilasta kattavaan meta-analyysiin. Käytännössä tässä statiinikolesterolin lääkkeelle ei saatu mitään tehoa, kun katsottiin vain pelkästään se kolesterolihoitoa. Näin niin kuin keskiarvona. Mutta täytyy muistaa, että keskiarvo ei tarkoita sitä, että siellä voisi olla sellaisia, jotka hyötyy hyvinkin vahvasti, jos sitten iso osa saa haittoja. Eli tällaisten perusteella ei kannata mennä heittämään omia kolesterolilääkkeitä roskiin, vaan se vaatii kyllä vähän tarkempaa pohdintaa jokaisen kohdalla erikseen.
Minä olen itse sitä mieltä, että on olemassa sellaisia potilaita, jotka hyötyvät kyllä statin kolesterolilääkkeestä, vaikka vähän kriittinen olen ollut, täytyy myöntää. Tämä asia on nimittäin varsin monimutkainen. Tai esimerkiksi nämä pahaksi nimetty LDL-kolesterolin partikkelit, ne viipyvät verenkierrossa kaikkein pisimpään, luokkaa 2-4 päivää. Ja silloin, jos elimistössä on asiat huonosti, siellä on paljon tulehdusta, insuliinit on korkeat tai jopa jo aikuistypin diabetes, niin silloin tuo korkea LDL-kolesteroli ei taatusti ole hyvä. Se, koska se on sillä pisimpää, todennäköistä, että se jo hapettuu piloille ja menee verisuonen seinämään esimerkiksi. Eli minä en sano, että kolesteroliarvoilla ei olisi mitään merkitystä. Kyllä minäkin käytän näitä päivittäin näitä rasva-arvoja työkaluna, kun parannetaan tai pohditaan ihmisen metabolisen terveyden ongelmia. Kyllä niillä on merkitystä. Mutta Eetu Alleniukselle vastauksena, että kyllä, hänelle varmasti munakas on parempi aamupala. Nimittäin kananmuna sisältää esimerkiksi näitä rakenteellisia rasvoja, fosfolipidejä, koliinia ja myös rasvaliukoisia vitamiineja, joista on kyllä ehdottomasti hyötyä. Ja sanoisin, että nuoren perusterveen miehen kohdalla tyydyttyneestä rasvasta ja kolesterolista ravinnossa ei ole mitään haittaa. Ja tätä tukee myös nuo tutkimukset. Mutta tämä tosiaan voisi olla toisin sitten, jos on paljon metabolista sairautta ja verisuonitautia, niin siinä tapauksessa välttämättä tuo kananmuna ei ole paras aamupala. Minun mielestä se kaurapuuro on yliarvostettu. Se vitamiinihappopitoinen kaura saattaa jopa itse asiassa vähentää muidenkin hyvien ravinteiden imeytymistä. Ja sitä on myös tutkittu esimerkiksi vaikutusta insuliinin tasoon ja sitä, miten herkästi tulee äkkiä nälkä. Siinä mielessä on huomattu, että tuo kananmuna on huomattavasti parempi. Mutta tämä ei tosiaan välttämättä koske kaikkia, tai mahdollisesti ainakin siitä voi olla myös haittaa tietyssä tilanteessa. Kiitoksia, moikka!